minä nyt teille niin kuin kertoisin. Ja tietysti yleensähän se sitten meneekin siihen, että se sellainen keskustelu ja tällainen interaktiivisuus on se kaikista paras. Ja Paula muisteli, että olisinko 2016 ollut viimeksi niin kuin vieraana ja kertonut varmaan mun elämäntarinan niin kuin lähtien lapsuudesta alkaen. Ja silloin ei välttämättä kaikki ole ollutkaan. Tietysti mä nyt olen tuttu teille kaikille, kun Apinan tuntee kaikki. Mutta musta oli kiva itsekin ruveta sitten katsomaan taaksepäin. Ja vähän niin kuin tämä Brynhilde, joka nyt on sitten tämä viimeisin ja minun tärkein, ja voin kyllä sanoa, että elämäni rooli, se tällaisena punaisena lankana, niin katsotaan vähän taaksepäin, että mistä kaikki alkoi. Ja täällä nyt sanotaan Kuopion matkalla tulevaisuuteen, eli olen Savosta, Kuopiosta alun perin. Brynhilde on ollut ihmeellisellä tavalla jo 90-luvun puolivälissä, milloin olin laulukilpailuissa, niin minulla ihan tiedostamatta mukana. Tämä oli tällainen kirja mulla on se mukanakin, missä kuopiolaista, savolaislähtöisiä eri alojen tekijöitä nostettiin esille ja vähän tällainen niin kuin valokuvin kerrottu tarinaa eri tavalla Kuopiosta. Ja sitten mä nyt luin tän, mua huvittaa hirveästi tämä, mitä täällä sanotaan, että Wagner on Johannalla tulevaisuuden unelma. Tää on siis, mä oon 24-vuotias. Taruja rakastavan Johannan mielestä Wagner on säveltänyt ylimaailmallisen leijuvaa musiikkia, jota hän kunnioittaa niin suuresti, ettei koske siihen vielä moneen vuoteen. Askel kerrallaan isän neuvo on pysynyt mielessä. Taiteilijaksi tullakseen täytyy olla haaveita ja unelmia, mutta jalat on pidettävä maassa. Ammattilaiseksi kasvamiseen tarvitaan laulun lahjan lisäksi kärsivällisyyttä ja nöyryyttä. Ammattilaiseksi Johanna haluaa sitten, kun on sen aika. Mä muistelen, että mä olisin ollut paljon kärsimättömämpi, että ihmeellisen niin kun kärsivällistä tekstiä on nuorelta laulajalta. Mä menin siis Sibelius Akatemiaan vuonna 1990. Olin ensin vuoden kanttoriopiskelijana Kuopiossa, kun pelotti ajatus lähteä suureen maailmaan. 1991 sitten kyllästyin siihen, että mun urkuopettaja oli aivan ahdistunut siihen, kun en harjoitellut yhtään ja halusin vaan laulaa. Ja hän kehotti, että pyrin nyt ihmeessä osaston vaihtoa, että kyllä sä kuulut tonne solistiseen lauluun. Ja olisin halunnut sitten idolilleni Anita Välkille. Anitalle oli aivan valtavat jonot. Ja sitten mä tulin Matti Tuloiselalle, joka oli myös ollut mun isäni opettaja Sibelius Akatemiassa. Hän on tämmöinen 2 polven kasvattaja. Ja 2 vuotta me sovittiin Matin kanssa, että sit kun Anitalle vapautuu paikka, niin sitten pääsen hänelle. Ja 1993 menin sitten Anitalle. On vähän semmoisia ristiriitaisia muistoja sieltä. Jotenkin Anita alkoi hirveästi heti puhumaan nimenomaan Wagnerista, joka oli minun mielestä aivan niin kuin käsittämättömän pelottavaa ja suurta. Mutta toisaalta sitten niin kuin huomasin, että mun äänessä on niin kuin semmoisia erilaisia mahdollisuuksia kuin monella kollegalla. Että kyllähän me toisiamme kuunneltiin. Ja tämähän nyt oli sitten, tässä oli sitten tärkeät vuodet. 95 kesällä, itse asiassa mun 24-vuotis syntymäpäivänä, voitin Timo Mustakallion laulukilpailun ja siitä puoli vuotta sitten tammikuussa 1996 sitten se Lappeenrannan laulukilpailujen voitto. Ja siitä mulla nyt on näyte, ja vanhanaikaisella CD-llä. Niin löysin CD:n apua. Jos tämmöisen kokoelman CD:n Lappeenrannan laulukilpailujen voittajista, ja tää päättyy minun ja Kamillaan 96, niin minäpäs tänne laitan. Niin 24-vuotias Johanna laulaa Wagner.
vuonna 1997 Lappeenrannan laulukilpailu täytti 30 vuotta ja silloin ilmestyi tämmönen juhlalevy, joka alkaa Karita Mattilasta ja päättyy minuun. Ja tässä on kilpailuvoittajien aarioita. Tosi kiva, mulla on vaan tää yksi kappale ja siksi mä yleensä jätän kaikki tavarat siksi mä otan tän heti, ettei mä tätä hukkaa, koska sitä mä en osaa tehdä, että mä tän jotenkin saisin tonne koneeseen, että siihen mun täytyy joku viisas sana, mutta täytyyhän varmaan nämä CDtkin jossain vaiheessa siirtää. Onko se vielä myynnissä? Mä voisin hyvin kuvitella. Siis mikä levy? Producer on Lappeenrannan laulukilpailu. Eli tätä varmaan kannattaisi kysyä sieltä, Milko varmaan tietää. Mä oon sinne itse asiassa menossa nyt taas tuomariksi, niin mä voisin vaikka kysyä, että jos teitäkin kiinnostaa sitten ostaa, että jos niillä on tätä, niin ilman muuta. Siinä oli siis Pertti Pekkanen muistaakseni, oli kapellimestarina. Ja onhan se aina aika hurjaa kuunnella tuollaista, kun ajattelen nyt itse, kun toimii jonkin verran pedagogina, että jos tulisi tommonen, ja on tullutkin, vastaavanlaisia ääniä ja yhtä innokkaita, että mitenkään. Lähinnä on se, että miten laitan suitset, että mihin kaappiin tuon voisi piilottaa tietyksi ajaksi. Mulla alkoi aikamoinen pyöritys silloin. Et silloinhan elettiin sitä aikaa, että ei ollut somea eikä nettiä sillä lailla, että iltapäivälehdet ilmestyi paperiversioina seuraavana päivänä, eli uutisia ei luettu saman tien. Ja muistan esimerkiksi just tämän Mustakallio-kilpailun seuraavan aamun, niin menin R-kioskille Savonlinnassa ja mä olin Lööpissä, jossa sanottiin, että Mustakallion voittaja on poikkeuslahjakkuus. Et eihän tällaisia niin kuin nykypäivänä enää ole. Et nyt meillä on toisenlaiset laulukilpailut tullut tilalle ja etsitään näitä nopeita, ollaan paljon enemmän kevyemmällä puolella, että se on vähän jäänyt semmoiseksi marginaaliseksi sitten näiden laulukilpailujen niin kuin merkitys suurelle yleisölle. Koska enää television mahti ei ole ihan samanlainen ja ne ei tule tuolta kaupallisilta kanavilta. Mutta silti mun mielestä laulukilpailujen merkitys on suuri. Varsinkin Lappeenrannan laulukilpailu, joka kestää melkein viikon. Siinä punnitaan myös sitten sitä henkistä kanttia ja kuinka jaksaa sen vaativan ohjelmiston viedä läpi ja minkälaisia puolia jo nuori taiteilija löytää itsestään. Nykyisinhän mun mielestä kilpailijat on vähän vanhempia, että nämä saattaa olla lähempänä 30 jo se keski-ikä siellä, että me oltiin silloin paljon nuorempia ja Karita Mattila aika vielä nuorempia. Et sitä on niin lähdetty, ja niin kuin mun mielestä pitäisikin, ja tavallaan sitä pitää myös sit arvostaa. Mutta se on sitten, pedagogeilla on myös sit suuri vastuu. Mulla alkoi tosiaan valtava pyöritys ton jälkeen, ja pyydettiin vaikka mihin, mutta tämä se oli mieluinen. Eli sitten pääsin laulamaan Kansallisoopperaan, tuli ringi ja pääsin yhdeksi valkyyriöistä ja siellä mä olen toi yrmeä pitkätukkainen blondi takarivissä. Tää on silloin 97 ensi-illan jälkeen otettu kuva. Siinä on ylhäällä Erja Vimeri, sitten on minä, sitten on Päivi Nisula, sitten on apua. Nyt en ole ihan varma tää, jolla on nämä siivet ylöspäin, mutta sitten on ainakin Satu Vihavainen, sitten on Kirsi Tiihonen siinä keskellä ja Lilli Paasikivi on tuolla oikeassa laidassa ja tää Altto, joka muutti Sveitsiin. Mezzosoprano tässä edessä, suu auki, kukas tää olikaan? En muista. No, mutta jokainen on, kaikki ovat tunnettuja ihan laulajia ja osa tietysti vielä edelleen porskuttaa. Päivi Nisula parhaillaan on pohjalaisten harjoituksissa tuolla Kansallisoopperassa Kaisana. Ja tutustuin Götz Friedrichiin ja Karan Armstrongiin. Ja Götz sitten yhden harjoituksen jälkeen, kun se oli meitä kurmottanut ensin, meitä valkyyriota vaikka kuinka paljon, erityisesti saksan kielestä, ja otettu uudestaan, niin hän sanoi, että onko mulla aikaa rupatella, ja puhuttiin siinä sitten, mä tietysti vähän ujona, että miten joudunko mä ulos tästä tai jotain, että onko mä niin huono.
Mutta hän olikin toista mieltä. Hän oli sitä mieltä, että on erityistä potentiaalia ja hän haluaisi tarjota mulle stipendiattipaikkaa Berliinin Deutsche Operissa. Hän oli siellä silloin intendant. Niinpä minä sitten sinne menin 2 vuodeksi. Ne oli kyllä mielenkiintoiset 2 vuotta. Tähän stipendiin kuului siis työskentelyä korrepetiittoreiden kanssa, pieniä ja keskisuuria rooleja jonkin verran. Mä lauloin, suurin oli varmaan Erste Dame tuossa Taikahuilussa. Olin yksi Blumenmädchen Parsifaalissa ja sitten Hänsel und Gretelin tämä nukkumatti. Ja sitten olin jossain Frauenschattenissa Eva Martonin palvelija. Olisin mennyt muutenkin hänen eteensä 2 kerran, hän oli ihan mieletön. Lisäksi 2 lippua jokaiseen Deutsche Operissa esitettävään oopperaan parhailta paikoilta. Eli 2 vuoden aikana mä näin varmaan 80-90 oopperaesitystä siellä. Muun muassa Ingvar Wigzellin jäähyväisnäytöksen, kun hän lauloi viimeisen kerran Skarppiaa, ja sen, että miten, siinä oli esimerkki, että kuinka ton tason taiteilija kunnioitetaan, kun hän lähtee pois, että kun hän lauloi sen tietysti jo vähän iäkkäämpänä tämän Skarppiansa ja vähän tyylitellen, mutta sehän oli mahtavan tunnelmainen ilta. Niin lopuksi sitten, kun on tullut aplodit, niin sisään marssi avustajat, joilla oli kaikki hänen käyttämänsä siellä Deutsche Operissa käyttämät rooliasut päällä. Eli oli tällainen tribuutti hänelle. Se oli ihan mieletön, mulla nousee vieläkin johon pystyy. Sitten on tietysti, siellä oli aikamoisia floppeja myös, ton tason talo. Oli sellaisia teoksia, joita olisiko ollut Luciani Lammermoor, jota oli niin kuin lämmittely. Se oli pyörinyt siellä varmaan 100 vuotta. Ja se oli ihan kauhea. Ja siis siinä just näki sen, että sit niinku, ei välitetä ohjauksesta oikeastaan, että otetaan vain joku stara sitten laulamaan tätä nimiroolia. Ja, että onko se nyt enää, se ei tehnyt oikeutta tälle maailman hienommalle taidemuodolle kyllä. Mutta ne oli mahtavat 2 vuotta siellä Saksassa. Sitten mä hyppään vähän yli. Mä hyppään ajassa aika paljonkin yli. Siis kyllähän tässä välissäkin tapahtui vaikka mitä. Tässä välissä tapahtui muun muassa monenlaisia oopperatehtäviä. Mä tulin takaisin Suomeen vuonna 2000. Mä lauloin Wozzekin Mariin. Ja kaikenlaista. Sitten mä sain lapsen, menin naimisiin. Ja silloin 2000-luvun alussa löysin uuden opettajan. Mä olin aika hukassa silloin siellä Saksasta tultua. Se Karen Armstrongin kanssa työskentely oli tavallaan hyvä, mutta tavallaan mä tunsin, että mä en saanut vastauksia, että mulla oli vaikeuksia. Mä en hallinnut mun ääntä. Että ääni oli suuri ja mulla oli koko ajan semmoinen olo, että se ääni vie minua, että piti arvata, että meneeköhän tänään hyvin vai ei. Ei voinut yhtään tietää, että se menee aina hyvin. Ja siellä Berliinissä Jaakko Ryhänen kävi silloin paljon laulamassa lentävää hollantilaista. Siellä Deutsche Operissa oli sellaisia huikeita iltoja, että oli 3 suomalaista. Oli Jaakko, sitten oli Esa, laulo hollantilaisen nimiroolia ja Jorma Silvasti Erkkiä. Ja me oltiin sitten kaikki suomalaiset siellä katsomassa Suomen lippujen kanssa. Ja Jaakon kanssa jonkin verran työskentelin siellä ja Jaakko kertoi mulle ihan hyvinkin niin kuin väänsi rautalangasta ihan perusasioita hengittämisestä ja korkeiden äänien laulamisesta tämmöisellä isolla koneistolla. Et miten se tapahtuu, että se onkin ihan oma juttuunsa. Ja sitä pitää harjoitella. Ja mä ymmärsin sen, että lihakset tarvitsee oikeasti treeniä. Et se on ihan sama kuin erikoislajiurheilija, että sä niin kuin suuntaat siihen sitä tiettyä lajia harjoittelemaan, että sun pitää niitä tiettyjä lihaksia treenata. Ja sitten kun mä tulin Suomeen, niin itse asiassa ystäväni Lilli Paasikivi oli löytänyt Elina Gavrilovicin, joka oli tullut tänne Mirjam Helin kilpailuihin Elina Garanchan kanssa. Ja Lilli toiminnan naisena nappasi heti Irinaan kiinni ja nyt me ollaan Lillin kanssa oltu Irinan opissa sitten 24 vuotta ja jatkuu edelleen. Että mä olen sitten Irinan kanssa tehnyt kaikki nämä suuret roolini
alkaen tästä, että oikeastaan 10 vuotta varmaan meni semmoiseen niin sen perus niin kivijalan rakentamiseen. Enää ei voinut, vaan mä en voinut enää laulaa sillä luonnon äänellä ja lahjakkuudella, vaan piti alkaa oikeasti tekemään niin hyvin määrätietoista ja nöyrää työtä. Ja mä kävin ulkomailla laulukilpailussa, kävin muun muassa Domingo Operaliassa, enkä päässyt mä olin ainoa skandinaavi siellä ja en päässyt sitten alkueristä jatkoon ja se oli tietysti tosi suuri pettymys ja sitten keskustelin Domingon kanssa, jolloin hänkin sitten sanoi, että kuule, että sä olet erikoisääni, että sun aikasi ei ole vielä, että sun täytyy vaan nyt malttaa, että on varmaan vaikea haastata tietyllä tavalla, että täytyisi olla vähän vanhempia niin kuin se tekniikka semmoisella pohjalla, että pystyy alkaa laulamaan näitä rooleja, mihin mun ääni oli ihan selkeästi tarkoitettu. Ja tässä se sitten oli ensimmäinen suuri Wagner-rooli Venus Tampereen oopperassa ja mä laitoin ton pienen kuvan tonne, koska oli tosi kiva, kun veli Ville oli mukana. Villen kanssa aina silloin tällöin mehän ollaan vähän tietysti erityyppisiä. Hän voisi kyllä itse asiassa olla Helden tenori, jos minulta kysytään, mutta hän ei ole itse samaa mieltä. Hän ei ole kuulemma tenorin luonnetta. Tänään voin allekirjoittaa monia tenoreita tuntevana, voin allekirjoittaa tämänkin, mutta Villen kanssa oltiin tosiaan samassa ja tämä oli mulle semmoinen ensimmäinen aivan valtavan tärkeä sekä itselleni että sitten myös muille kuultavaksi, että kyllä minusta niin tähän nimenomaan on. Ja Hannu Lintu johti silloin nämä esitykset. Ja niin se alkoi kantaa. Ton jälkeen sitten Kansallisoopperaan tulikin se vallan vaikea ooppera Jyri Reimerin Puhdistus, jossa lauloin sen vanhan Aliden. Mä en tiedä muistatteko sitä oopperaa. Kun mä sain sen partituurin käsiini, niin mä sanoin, että pystyykö tätä roolia, niin mille äänityypille tää on tehty. Et eihän tätä nyt pysty kukaan laulamaan. Että se oli niin kuin Elektra, Isolde, Brynhilde, kaikki ne yhteen se loppu, aivan järkyttävän raskas loppu. Mutta sitten kun mä sitä sitkeästi Harri Karri korrepetiittorin niin kuin kärsivällisellä avustuksella opettelin, niin mä huomasin, että sehän istahtaa. Ja ihan sama niin kuin on käynyt, oli sama tunne oli Isoldessa ja sama oli erityisesti tässä Jumalten tuhon Brynhildessä, minkä sain terveenä laulaa. Että hyvänen aika, että sehän on suuri työ ottaa se semmoinen valtava kakku haltuun, mutta kun se alkaa heti tuntua omalta, että se tuntuu, että minulle tämä sopii, että tämä on minun tyyppiselle äänelle tehty. Puhdistus kantoi eteenpäin ja puhdistuksestapa sitten suoraan seuraava rooli oli mulla sitten Turandot. Että hyppäsin sitten suoraan niin kuin syvään päätyyn ton Venuksen ja sen puhdistuksen Aliden jälkeen. Ja ensin oli 2013 Kansallisoopperassa ja me oltiin Mika Pohjoisen kanssa ensimmäiset suomalaiset pitkään aikaan. Anita Välkki ja Pekka Nuotio oli jo suomalaiset olleet meitä ennen. Niin suomalaiset samaan aikaan näyttämöllä Turandot ja Kalaf ja oli kyllä juhlava tunnelma. Ja siitä sitten mut napattiin Torinoon, Teatro Regioon. Tässä on nyt kolme mun Turandottiani. Ja sitten vielä Deutsche Oper am Rheinin Turandot. Toi on semmonen rooli, että se on semmoista extreme-urheilua. Et se on toisaalta mä tykkään siitä ja toisaalta en ole yhtään niin hirveän pettynyt, jos se ei nyt enää tule minun elämääni. Mutta eihän sitä tiedä. Sehän on tosi lyhyt. Et se ei kestollisesti ole paljon mitään laulettavaa, mutta ikisen äänen pitää osua paikalleen, että se on tosissaan semmoista nuoralla tanssia vähän, että se pitää olla hyvin tietoista. Toisen tämän roolin etuhan on se, että sen ei tarvitse tehdä mitään kuperkeikkoja eikä muuta kuin se laulaa, että sen kuvan seisoo arvokkaan puvussa hengittää. Mutta mulle on muutama nuori laulaja tullut laulamaan tätä roolia ja ovat sitä mieltä, että he eivät voi sitä, että kaikki sanoo, että ei tätä voi vielä laulaa, niin mä oon sanonut, että miksi ei voi.
Se on niin lyhkänen, se on tosi hyvää teknistä treeniä, sitä voi aivan hyvin laulaa jo, jos on siihen tarkoitettu ääni. Mutta Brynhildeen en kehota tarttumaan, se on kaikkein muuta kuin lyhkänen. No sitten Wagner-tarinani jatkuu. Sitten Sao Pauloon kaivattiin Ortrudia. Ja siellä tämä meni sillä lailla, että siellä taisi sairastua ja joku puhui minusta kauniisti ja minä opettelin ton roolin 2 viikossa. Ja ei muuta kuin lento maailman toiselle puolelle. Ja se oli tosi, mä kirjoitin itsellenikin tänne muistiin, Henning Brockhaus ohjasi, erittäin outo ohjaus. Hän on piirtänyt tämmöisiä tosi makeita piirustuksia näistä kohtauksista. Mutta sitten meillä oli niinku esim. Alussa tällaiset kauheat naamiot ja oli tosi epämukava laulaa. Ja meillä oli vähän semmoinen nuorisocasting, eli esimerkiksi tämä Natalie, joka tuossa on tuossa mun vieressä kuvassa, niin hänkin sitten siirtyi sitten muihin hommiin, taitaa olla pankkialalla tällä hetkellä Amerikassa, että hirveän lahjakas, mutta sitten tämä on rankka ala, ei kokenut sitten omakseen. Lauloi kyllä tosi hienosti nuo näytökset ja tykkäsin, Ortrud on ihana, haluaisin sen laulaa joskus uudestaan, eihän sitä tiedä. Näin se aika tässä rientävi. Sitten on kesä 2015 ja minun lapsuudesta saakka haaveilemani Toska tuli todeksi Savonlinnan oopperajuhlilla. Ja samana kesänä ennen Toskaa lauloin Aino Akteita Ilmajoen musiikkijuhlilla ja Ainon aariassa on ihan mahtava kohta. Minä lähden Olavin linnaan, siellä minua vielä arvostetaan. Lauloin täysille ja sitten kun se loppui, niin sitten pääsi Olavin linnaan laulamaan sitten Toskaa. Ja oli aivan mahtava kesä. Toska on ihana ja se on dramaattiselle sopraanolle ihan kuin sellaista niin kuin oliiviöljyä, kun saa niin kuin laulaa isosti ja kauniita melodioita ja se ei ole niin sellaista kulmikasta ja raskasta, että se on oikeasti tosi ihanaa. Paitsi se kamala Vissidarte, jota en ymmärrä yhtään, miksi se on pitänyt sinne sit jälkeenpäin säveltäjän lisätä ilmeisesti tosiaan sopraanon vaatimuksesta aikanaan, koska se on tosi hankala siinä sen dramaattisen kohtauksen skarpian jälkeen niin laulaa silleen niin kuin haluaisi. Sitten 2016. Siellä oli kans taas, mä opettelin niin kuin hirvetä vauhtia tuohon aikaan niin kuin itselleni repertuaria. Ja isoja rooleja ja sain tehdä tämän mahtavan ihanan Verdi-kohtalovoiman Leonoran Tampereella. Ja se on kyllä sellainen, että toivon, että tosissaan tämä joskus minun Pietro Rizzo sanoi, että jos hän tekee sen Kansallisoopperassa, niin hän haluaa minut siihen. Ja se olisi ihana, koska siinä täytyy olla, se on aika matala rooli, muutama korkea, mutta siinä täytyy olla ihan selkeästi semmoinen Wagner-laulajan niin kuin kivitalon pohja keskialue, että se on varmasti kuuluu kaikki ja jaksaa, siellä se on kanssa pitkä rooli. Ja sitten tämä ihanista ihanin Isolde, Jyrki Anttila on tuossa kuvassa. Ja mulla oli aika rankkaa, mulla oli 2 Tristania ja varsinkin ne harjoitusviikot ennen ensi-iltaa oli tiukkoja, koska mä tein kaikki läpimenot, mutta oli hyvää harjoitusta. Ne oli hienoja. Ihania muistoja. Sitten on, Suomi 100. Mulla oli kauhean hauskaa, kun mä keräilin näitä kuvia ja muistelin näitä, että Suomi 100 oli oikein suomalaisen oopperan ihana juhlintavuosi. Silloin tehtiin Turussa tämän Müller Berghausin Die Kalevainenin Pohjola. Hyvinkin wagneriaaninen hieno opera. Se oli suuri kulttuuriteko, että se tehtiin lauloin tämän Louchen roolin siinä. Ja pidän kyllä sen partituurin ikuisesti tallessa ja tulen sen muistamaan. Ja sitten oli taas tämmönen kesä, että olin ensin Ilmajoella Kantelisen Mannerheim-oopperassa ja sitten oli Sallisen Kullervo, jossa pääsin taas Villen kanssa. Olin tällä kertaa hänen äitinsä.
Tässä Sallisen Kullervossa otin äiti ja poika ja sitten oli vielä Leif Segerstam johti sitten vielä Sibeliuksen Kullervon sinne kesän loppuun Savonlinnassa ja sitten laulettiin Villen kanssa ne meille tutut roolit, Kullervo ja Sisar. Sitten oli 2018 mun tielle tuli komediaa, koomista oopperaa ja tykkäsin kyllä tosi paljon tehdä. Siis tämä Elisabeth, kuningatar Elisabeth oli ja on. En tiedä nyt, tää varmaan pieni suruaika ja pitkä suruaika pitää ennen kuin tätä oopperaa taas esitetään. Plus, että valitettavasti meillä ei ole enää Silviaa. Että ihana Riikka poistui myös keskuudestamme. Että en tiedä, tuleeko tälle oopperalle koskaan uutta tulemista. Että sitä kaiken kaikkiaan esitettiin vain pari kertaa, mikä on tosi sääli. Se oli kyllä hurja. Komedian tekeminen on kaikista vaikeinta. Se on kaikista vaikein laji ihan ehdottomasti, koska sen täytyy olla luontevaa ja hirveän hyvin ajoitettua. Ja sitten Iiro Rantalan Pikaparantolasta on nämä kuvat. Se osui kans sille vuodelle. Tää oli sitten näitä Kansallisoopperaa aika paljon tehnyt tämmöisiä kiertuejuttuja. Ja tää lähti sitten ja kiersi Kuopiot ja Oulun ja Turun ainakin. Ja Lapissakin oli joku, mutta se taisi olla joku monologiooppera, mitä mä lauloin jossain tuolla väleissä. Siis missä tämä on Elisabeth? Tää tuli Tampereen Biennale, kun se on se festivaali. Tampereelle joka tapauksessa se festivaali ja apua säveltäjä. Se on joku... Joo, Markus Fagerud. Joo. Kauniita. Joo, siis tää on semmonen tarina tästä, on nimeltään siis Silvia ja minä. Ja Riikka Hakola Berliinissä ollessaan sai idean Kirsi Tiihosen kanssa, että olisi ihana esittää näitä kuningatar-rooleja. Ja Tiina Brennare ja Eppu Nuotio, jotka myöskin sitten olivat siellä Berliinissä, niin tekaisivat sitten libreton, ihan mielettömän hauskan ja ihanan. Ja tämän oopperan tarina on sellainen, että kuningatar Elisabeth pitää vuotuiset tämmöiset kuningatarjuhlat, johon hän on aina kutsunut tiettyjä kruunupäitä, mutta hän ei haluaisi, kun hän inhoaa oikeasti niitä kaikkia. Ja sitten kaikki ilmoittaa vuorollaan olevansa sairaita ja sitten hän on aivan riemuisa, että ihanaa, mä saan vaan yksin juoda tuota gin tonickia koko illan, kunnes tämä ärsyttävämpi Silvia pelmahtaa paikalle. Minä tulin! Ja sitten he alkavat, se alkaa ensin aika semmosena niin kuin piikikkäänä, he piikittelevät toisiaan. Elisabeth piikittelee Silviaa kauneusleikkauksista, mitä se käy Brasiliassa. Ja siis nämä kaikki tarinat siinä libretossa on otettu lehdistä. Että ne on kaikki, niin kuin, totuus on tarua ihmeellisempää, näinhän se on. Ja sitten Silvia piikittelee häntä näistä kaikkien näiden hänen lastensa Andrewn ja muiden toilailuista. Ja sitten se menee itse asiassa vakavammaksi. Siis Elisabethan oli ihan kännissä kuin käki. Ja Silvia on siihen asti juonut vaan jotain vihermehua, mutta Elisabeth käy aina sujauttamassa sille vähän sinne muutakin. Ja sitten he alkavat puhua ihan vakavia. Ja Elisabeth kertoo, kuinka on raskasta, kun Filipillä on muistisairaus. Ja samaten sitten Silvia taas kertoo, että Ruotsissa on sellainen tilanne, että he ovat työttömiä, että heidät halutaan pois viralta. Ja sitten siinä on mieletön, siis on vaan 2 roolia ja semmoinen tunnin ooppera, aivan jatkuvaa tykitystä ja sitten lopussa semmoinen aivan hillitön duetto vielä. Että toivon, että jotkut nuoret laulajat sitten joskus tähän tarttuvat tähän oopperaan, että yksi ihanimpia rooleja, mitä on ikinä tehnyt ja vaikeimpia. Ja kyllä sitten kun mä katsoin Elisabetin hautajaisia, niin itkin. Hänestä tuli mulle niin jotenkin läheinen. Ja Riikan hautajaisissakin oli elämän koko kirja. No sitten, korona, hippa hiip. Tää ulottuu tää on tässä nyt 2019. Itse asiassa se on väärä vuosi, se pitäisi olla 2020-2022 varmaankin oikeesti.
Ja mä pistin tänne koronaa ja tähticastingia, koska niiden koronavuosien esiintymistä oli tosi outoja. No ensinnäkin multa meni niinku pieleen tosi isot asiat. Mä olin just silloin loppuvuonna 2019 käynyt Metropolitanissa koelaulussa, joka meni ihan mielettömän hyvin. Ja sain cover-sopimukset sekä Tristan und Isoldeen, joku Valkyr, joku Brynhilde, en muista mikä, sekä Turandot Anna Netrebkon cover. Ja mulla olisi ollut ihana, mä jo niin suunnittelin, kuinka mä sitten käyn koelaulamassa Amerikassa, ja mulla on koko ajan semmoinen olo, että se on semmoinen mun paikka. Että se mun ääni on, siellä tykätään niin mun tyyppisestä taiteilijasta ja mun ääni on just sinne, se metin sali vaatii niin ison äänen joka alueella soivan. Ja nehän meni tietysti pieleen. Ensin peruttiin kaikki ja sitten ei saanut mitään viisumeja sinne, vaikka mitä kautta yritin. Niin toihan pääsi sitten, sai viisumin Marjukka Tepponen, mutta koska hänen perheessään on amerikkalainen, niin se oli ihan toinen tilanne. No, korona-ajan omituiset oopperat oli, sitten tuli Covid fan tutte. Lilli heti ideoi, että mitä tehdään, kun jouduttiin perumaan Ring. Kaikista isoin asiahan oli tietysti myös tämä. Mä olin vielä tehnyt niin kaikki aikatauluttanut niin, että kun se Ring alkaa ja sitten on nämä mun metin työtehtävät ja muut. Ja kaikki meni pieleen. No sitten tuli Covid fan tutte, johon tuli myös Karita, koska ei silläkään ollut mitään töitä missään. Ja sitten pääsin laulamaan Toulousin oopperaan Elektran Chrysotemista ja sitten mielettömän tähticastingin kanssa. Siinä on Ricarda Merbet, Violetta Urmaana ja Matias Görne. Kun ei niilläkään ollut töitä missään. Niin sitten jos joku teatteri oli jossain auki, niin sitten sinne nämä ihanat. Niin mä olin niinku siis 5 viikon mestarikurssilla, kun mä kuuntelin noita staroja siellä. Ja tässä oli Christian Lacroix'n puvustus. Siis se oli ihana. Oli niinku mieletöntä materiaalia, siis silkkiä ja se oli varmaan laitettu se kaikki, mitä oli muista produktioista jäänyt. Et siellä sitten harjoiteltiin maskit naamalla ja ensimmäisissä esityksissä oli niinku varmaan 1/3 yleisöä vaan, istu tosi silleen harvassa. Mutta sitten siellä juhannuksen tienoilla alkoi vapautua vähän enemmän. Ja viimeinen kuva on sitten Jyväskylässä oli myös korona-ajan ooppera. Joonas Kokkosen Viimeiset kiusaukset, joka oli siis Mika Kareslaulo silloin ensimmäisen kerran. Mä pääsin korona-aikana tähtien kanssa niin hengaamaan. Se oli kivaa. Ja Mikahan se nyt laulaakin sitten tuolla Tampereella sitten uudestaan. No tätä kohti on menty. Eli se näiden esitysten piti olla siis 20-21, niin ne olikin sitten 22-24. Ja totta puhuen oli tietysti ihana, mä sain niinku lisäaikaa kypsyttää, harjoitella ja sitten mä vasta sen ymmärsinkin, että se pelkkä sen niinku nuottikuvan osaaminen ei riitä, että nämä on niin paljon isompia juttuja. Ja mulla oli 2 eri korrepetiittoria. Ensin oli Hans Otto Erström, jonka kanssa tehtiin siis satoja tunteja. Ja sitten Hans lähti Viiniin töihin, niin Harri Karren kanssa viimeisteltiin sitten toi Göttis. Ja niin kuin sanoin tuossa alussa, niin elämäni rooli, ei siitä pääse mihinkään. Ja se itse asiassa on johdattanut minua sitten eteenpäin. Mä oon nyt 2 vuotta taideyliopistossa Dokmus koulutettavana, eli tohtoriopiskelijana ja minun teen taiteellista tohtorin työtä. Taiteellinen osuus on tehty. Eli nyt on kirjoittaminen on jäljellä ja vähän niitä muita opintoja siellä, mitä vaaditaan, mutta se suurin työ on tietysti edessä. Ja tämä tohtorityöni, kirjallinen työ on nimeltään Brynhilden 3 kengät, jossa on tämmöinen vähän mikä on yhden laulajan vokaalinen lähestymistapa 3 hyvin erilaiseen rooliin. Koska kyllähän nämä on niin kuin kaikki eri äänityyppiä suoraan sanottuna. Valkyrian Brynhilde on hojotohoota lukuun ottamatta ihan mezzosoprano rooli. Siegfriedin Brynhilde on taas sitten
korkean sopraanon, se on pelkästään siellä korkealla koko ajan, että täytyy olla asetukset ihan erilaiset. Ja sitten on dramaattisen sopraanon kestävyyttä ja kaikkia alueita vaativa sitten tämä Götterdämmerung. Et katsotaan mitä siitä tulee ja mihin se johtaa. Tietysti iloitsin kovasti tämän erityisestä Jumalten tuhon menestyksestä ja siitä, että se mun työ siinä noterattiin kansainvälisesti. Nyt oli Open Welt, en tiedä oletteko lukenut Open Weltia, jossa oli niin kuin viime kauden valopilkut ja nyt nostettiin siellä yhdeksi valopilkuksi ja se on tietysti suuri asia. Ja se nyt on kantamassa sillä lailla, että nyt on Metropolitaniin tulossa uusi cover-sopimus ja näillä näkymin 2026 lähden sinne sitten ainakin Tristan ja Isolden coveriksi ja tietysti olisi ihana päästä laulamaan näitä rooleja. Ensi vuonna mä haluaisin saada kirjoitustyön, jos mikäli vaan saan apurahoja ja rahoitusta siihen, koska se on iso homma, että saisin tämän Brynhilden käsikirjan valmiiksi niille, jotka sitten minun jälkeeni tulevat sitten tätä tekemään. Mutta tässä nyt oli tämmönen niin kuin nopealla niin kuin tahdilla 45 minuuttia tässä meni. Ja paljon meillä on täällä varattu aikaa, olisi ihana keskustella. Mutta minusta on aina kiva lopettaa musiikkiin. Mä nyt nopeasti laitan täältä ensinnäkin, siinä oli mun lapsi. Laitan tämän lentotilan pois. Ja vien teidät tonne Wesendonck-liidien maailmaan. Se, että on kiva lopettaa niin oma esitys musiikkiin. Troime. Ja tää on kuvattu siellä minulle rakkaassa Siuntion kirkossa. Ja tässä on myös Siuntion ja Raaseporin syksyisiä maisemia. Eli niitä maisemia, missä minä nykyisin niin kun akkuja latailen. Pami Karmonen on pianisti.
on joulukonsertti ja mainostanpa heti. Eli ensimmäisenä adventtisunnuntaina veli Ville, minä ja Pami pidämme Siuntion kirkossa joulukonsertti. En muista milloin se on, mutta ei mitenkään kauhean myöhään. Se on varmaan joku kello 16 tai 18. Mutta ei hirveästi ole täällä muuten ainakaan joulukonsertteja ei ole täällä päin, että on sitten tuolla muualla. Just piti kysyä, että kyllä kai teillä on joulukonsertti siellä kyllä. No siellä on silloin, mutta mä voin siitä laittaa kiusata teitä vaikka teidän Facebook-sivulle sitten muistutuksen. Hei, sullahan on se konsertti Savoiteatterissa. On. Savoiteatterissa on tenori Jyrki Anttilan kanssa meidän 30-vuotisen yhteistyömme. Me ollaan niin pitkään taisteltu, mun toinen korva on vaurioitunut. Jyrkin kanssa tehty kaikki mahdollinen, erityisesti operettia, eli meillä on silloin 16.11. kun se oli se päivä. Taitaa olla lauantai. Niin Oskar Merikanto juhlavuoden kunniaksi ja sitten operettiin musiikkia siellä. Kyllä. Että semmoista on täällä. Ja oopperassa seuraavan kerran sitten Animal Farm, Raskatovin hurja teos sitten kevätkaudella. Mutta vastaan, jos on jotakin, joku jäi askarruttamaan tai ja muuten vapaata keskustelua ihan teidän niin kuin suunnittelemanne ajan puitteissa. Tuli mieleen tällainen asia, että kun olet nyt päässyt tähän päämäärääsi tavallaan tämän Göttademeroin kanssa ja oli ihana esitys, niin kuitenkin sä olet elämäsi aikana ja karjäärisi aikana laulanut myös kaikenlaista vähän toisenlaistakin. Hyvin Ehkä paljon. kevyempää on ollut ja operetti, niin kuin tässä nyt äsken, operettikaan on oikeastaan aika vaativa. No, mä oon sitä mieltä, että operetti sopii parhaiten nimenomaan niin kuin Wagner-laulajille. René Kollu on ihan samaa mieltä. Siis se on itse asiassa, just ajatellaan niin vaikka nyt Kalmanin sekä mustalaisruhtinattaren että Kreitar Maritsan, niin sitä tessituraa, missä se liikkuu, niin se on aika lailla sama. Että se on niin kuin, me Jyrkin kanssa tullaan todettu, että on tosi mukava laulaa Tristan ja Isoldea ja aika lailla niin kuin samat asetukset on sitten tuossa mustalaisruhtinattaressa. Että siinä on hyvin paljon, niin kuin, että tavallaan niin se sama äänityyppi on niin kuin eduksi siinä. Ja siis mä lauloin paljon varsinkin nuorempana, mutta sitten mä tein aika pitkän semmoisen breikin juuri nimenomaan silloin 2000-luvun alkupuolella, kun halusin niin kuin rakentaa tämän mun tekniikan nimenomaan tällä klassisella puolella ihan kuntoon, niin silloin mä aika lailla pidättäydyin laulamasta mitään, mutta nyt mä laulan taas jatsiakin aina silloin tällöin. Et nyt musta tuntuu, että mä oon saanut niin kuin jotenkin, se on niin kuin nyt jo selkärangassa kaikki. Ja tosiaan tuosta kun sanoit, että paljon on niin en mä oikeastaan niin kuin tässä maassa enää en voi enempää tehdä. Et Elektra on tekemättä, mutta sit mä oon saanut laulaa Suomessa kaiken mahdollisen ja niin korkealla tasolla. Ja mä oon saanut tasavallan presidentiltä korkean tunnustuksen Pro Finlandia-mitalin tästä työstä täällä Suomessa. Että ainoa, mitä mä nyt enää Suomessa voin tehdä, niin on nimenomaan ehkä olla pedagogina ja sitten tämä tutkija-aspekti kiinnostaa, koska mä tykkään tosi paljon kirjoittaa. Että se on mulle mieluista. Sen takia mä vielä vähän niin kuin haaveilen, että nimenomaan näitä rooleja, mitkä on nyt sitten näitä mun niin kuin omiani, niin pääsisin jotakin laulamaan ulkomaille. Mutta ei sekään ei ole enää ollenkaan semmoinen pakkomielle. On hyvin semmoinen tyydyttynyt olo, kun ne on saanut tehdä. Että ei tarvitse minkälaista se olisi laulaa sitä. Nyt minä tiedän, minkälaista niitä on laulaa. Siis tää Savoi teatterikonsertti on siis 16. marraskuuta kello 15. Kello 15, miten hyvä aika. Joo, se on lauantai. Joo, tervetuloa. Ja se on Jyrkin Oper Art-yhtiön tuottama, eli mahdollisimman paljon, kun sinne tulee lippuja, niin minäkin saan palkkaa. Ja sieltä suoraan sanot. Että näin se on. Mäkin toimin tällä hetkellä siis niin kuin yrittäjänä, niin kuin Jyrki ja niin kuin tosi monet muut. Että Kansallisoopperassa on niitä muutamia vuorovirkoja aina silloin tällöin auki, ja sitten silloin tällöin jotain opettajavirkoja, mutta muutenhan täällä ollaan ihan niin kuin yksin yrittäjinä tässä bisneksessä. Onko sinulla jotain agenttia? Mulla on mä oon tämmöisessä berliiniläisessä Opera Connection
jossa on yksi suomalainen agentti Erkki Alste ja sitten hänen bisneskumppaninsa Guido Mödersheim. Erityisesti tämä Guido hoitaa mun asioita, mutta mä olen nyt tämän Jumalten tuhon jälkeen, kun siitä on nyt niin hyvää materiaalia, niin videomateriaalia, niin olen lähettänyt sitä nyt vähän sitten muillekin. Että on hyvin hankalaa. Me ollaan siis oikeasti täällä Suomessa tosi kaukana ja niin kuin matkan päässä ja ihan niin kuin eri maailmaa kuin tuo Eurooppa, jossa kaikki vaan suhaa junalla kaupungista toiseen ja maasta toiseen niin kuin parissa tunnissa. Ja on hyvin hankalaa niin kuin täältä saada agenttia muuta kuin, että jos menisi sinne paikan päälle. Ja se vaatisi tietysti sitten sitä, että Jaakko Ruhasen kanssa tästä just keskustelin, niin hän oli sitä mieltä, että mun kannattaisi ottaa kuukausi ja lähteä reissaamaan Eurooppaan ja mennä agentilta toiselle. Mutta oi, että kukaan maksaisi sen kuukauden. että tämä on semmoista, että se hyvän agentin saamisessa on paljon sitä, että tähdet on oikeassa asennossa, että kysyntä ja tarjonta sattuvat kohtaamaan juuri oikealla hetkellä. Et esimerkiksi se, että joku olisi katsomassa jotain esitystä ja nappaisi sieltä, mutta ne ei hirveästi tule tänne Suomeen. Että se on just se, että siksi olisi tietysti tosi hyvä päästä jonnekin tekemään ja saada sinne sitten korvia kuuntelemaan. Tiedätkö, kuinka paljon näitä oli kansainvälisiä oopperalehtiä, niin kuin esimerkiksi tässä Jumalten tuhon? En tiedä yhtään. Ihan varmasti on kutsuttu, mutta tämä Suomen syrjäinen sijainti, vaikka Ring houkuttaakin, niin se on vähän semmoinen, että en tiedä sitten, jos se sykli tulisi, mikä mun mielestä on niinku ihan niinku järkyttävä niinku kulttuurimurro, jos sitä ei tule. Ja nyt se näyttää siltä, että sitä ei ainakaan nyt seuraaville kausille suunnitella ollenkaan, että sille ei ole kuulemma paikkaa siellä. Ja tämähän on tietysti ihan vaan tahtotila sitten, että kyllähän uusi johtaja tekee koko ajan suunnitelmia, mutta hänellä on hyvin toisenlainen näkemys, että sinne on tulossa paljon modernia ja paljon semmoista pienimuotoisempaa. Niin siis tänään Kulttuurirahasto julkaisi juuri tämän, että oopperalle annetaan rahoitusta ja se on tämä Malin progressio. Joo. Onhan näitä moderneja, pieniä, ja siinä otetaan aina uusia oopperantekijöitä, nuoria. Se on varmaan ihan hyvä nuorille, voi olla. On. Joka tapauksessa Kulttuurirahasto nyt on antanut rahaa tähän ja tämä on tilanne. Mutta kohta ollaan siinä tilanteessa, että me niinku odotetaan, että mitä Tampereelle, onko se ainoa paikkakohta, missä tehdään sitten näitä suuria perinteisiä. Että nyt ei ainakaan, kun mä kävin juttelemassa tämän uuden taiteellisen suunnittelupäällikön, eli Tiina-Maija Koskelan kanssa, niin hän oli jotenkin itsekin aika hätääntynyt siitä, että mitä siellä on, ja ne suunnitelmat tuntuu olevan hyvin levällään. Että siellä on vähän muutoksen tuulet, sanotaan näin. Joo. Onko sulla niin, onko siellä oli joku muu? Kieltä, että miten se vaikuttaa musiikkiin, millä kielellä laulat mieluiten ja mikä on haastavin? En osaa sanoa millä laulan mieluiten, mutta mieluiten laulan aina sillä kielellä, mihin se teos on sävelletty, koska se on ollut sille säveltäjälle se, mihin hän on halunnut sen sävelkielensä pukea. Ja se yleensä just toimiikin parhaiten sit ihan ilman muuta. Et joitakin juttuja on joutunut tekemään vähän väkisin vääntäen, mutta totta kai siis Italiahan on suomalaisille aika helppo, että se tuntuu semmoiselta tutulta, se vokaalien määrä ja se niiden soivuus. Ja Saksasta on ruvennut tykkäämään kyllä ihan ehdottomasti. Ranska on laulanut tosi vähän, että nyt oli ainoastaan viime kaudella tämä Karmelitta-sisaret, joissa sitten se oli mun ensimmäinen ranskankielinen roolini, tämä Kuoleva nunna. Sinänsä oli kyllä ihan mahtava tehdä sitä. Se oli kyllä. sellainen Ja kuva. nerokas ohjaus, musta se oli ihan mahtavaa, että se oli ohjattu näin. Se oli tehokas kyllä. Sulla on tietenkin ollut Wagner mielessä nyt toki, ja Götta Demer on toteuttanut sen tavallaan sen huipun sieltä. Mutta olisiko sulla joitakin muita teoksia, joita sä et ole vielä saanut laulaa, jotka tekisi mieli laulaa?
tuossa vähän siinä mielessä yllätyin, että sulla oli tuo Forza del Destino siellä. Onko jotain sen tyyppisiä oopperoita? Joku Bellinin Norma tai joku? Ei oikeastaan mitään siinä liikaa kuvioita ehkä? Joo. Ja mä vähän luulen, että Verdi-puoleltakin, niin mä voisin olla valmis melkein olemaan sitten dramaattisen Metson repertuaarissa. Sitten Amnerista. Joo, Amneris ja sitten Eboli, että ne olisi semmoiset, mitkä kiinnostaa, mutta en mä tiedä palkkaisiko kukaan minua. Pitäisi itse olla operajohtaja palkata itse. Jukka, sulla oli. Joo, mun kerroin tuosta vielä totiin, että teet sitä tutkimusta sinne yliopistolla, niin miten sä oot niin miettinyt sen tavallaan niin sen ajan käytön, koska sä teet tämmöisiä suuria rooleja, niin sehän on 24/7, sun pitää harjoitella, sä et voi tehdä mitään muuta. Ja sitten, kun sä niin vaat nämä palikat yhteen, ymmärrät mitä mä tarkoitan? Joo, ymmärrän. No nythän niin kun, tässä taiteellisessa tohtorin työssähän on niin 2 osaa, eli se on se taiteellinen osuus ja sitten on monograf tai artikkelien kirjoittaminen, ja senhän ei tarvitse olla niin suuri kuin esimerkiksi teillä on teidän puolella. Mutta nyt nämä minun ring-osiot on nyt hyväksytty niin kuin siihen taiteelliseen, että mun ei nyt enää tarvitse siitä huolehtia. Mutta se on ihan totta, että nyt mulla on tällä hetkellä sellainen, se monografinkaan ei tarvitse olla ihan niin kuin mieletön romaani. Että mulla oli aika yllätys se, että pääasia, että se olisi hyvä. Mutta siinähän onkin sitten se stilisointi, että mullahan on hirveästi materiaalia. Nimenomaan niin kuin tämmöistä niin sanotusti autoetnografista tutkimusta, eli tätä, että miten minä koin ja miten mä tein ja muuta. Mutta sitten mä tarviin siihen totta kai sitten niin kuin jotain vertailevaa tutkimusta, että siitä tulee ylipäätään tutkimus. Et muutenhan se olisi vaan niin kuin oma elämänkerta minun Brynhilden laulamisesta. Ja tässä onkin vähän se, että taideyliopistossa saattaa olla aika pitkiäkin ne ajat, että siellä ei tehdä niin kuin sinä teet niin nopeasti tohtoriväitöskirja, mutta niin siellähän saattaa olla aika pitkiäkin ne tohtorikoulutusajat, että esimerkiksi yksi kollega on ollut siellä 19 vuotta. Mulla on opinto-oikeus vuoteen 2099, mutta en todellakaan ole suunnitellut viipyväni niin pitkään. Mulla on loistava ovo, te tunnettekin varmaan hänet, Anne Kauppala, Wagner-asiantuntija, ja Anne potkii mua koko ajan, että nyt kirjoita, anna tulla tekstiä. Ja mä yritän niin kaiken sen ajan, että mulla ei ole jotain, nythän mulla ei ole isoja rooleja, että nyt nämä on tehty. Ja nyt mä tällä hetkellä niin niitä muistiinpanoja, mitä mulla on, koska mä oon tietysti tiennyt jo nämä tehdessäni, että mä aion nämä niin kirjojen kansiin laittaa. Mutta se on ihan totta, että esimerkiksi sitten 2026, kun mä lähden sinne toivottavasti sinne Amerikkaan, niin sit mulla ei ole kyllä aikaa kirjoittaa. Eli se on tapahduttava nyt 2025. Se on tehtävä nyt. Ja Anne on samaa mieltä. Että 2025 mä oon nyt laittanut hirveästi menemään noita ja laitan nyt tämän kuun loppuun ton raha-anomuksen. Koska se tarkoittaa sitä, että sit mun ei tarvitsisi niin kun joka ikistä pientä kissanpolkkakeikkaa ottaa. Sen takia, että mulla olisi niin kun raha maksaa. Siis tää on nyt tällaista niin kun ihan pelkkää matematiikkaa, että jollakinhan täytyy elää, koska mä oon yrittäjä. Että tietysti olisi ihana heittäytyä vaan niin kuin kävellä metsässä ja sitten kirjoittaa ylös kaikkea. Mutta se mitä mä haluaisin niin kuin tähän, mä haluan haastatella muutamaa muuta Brynhildeä, että mun täytyy jostain saada jossain vaiheessa sitten rahaa Saksan matkaan, että Catherine Foster on mulla ihan ehdottomasti kiikarissa, koska hän on nyt niin tuoreeltaan tehnyt koko syklin. Ja varmasti Niina Stemme tuossa, että eihän ne nyt ole maan äärissä nämä kollegat. Että sieltä saisin vähän sitten tämmöistä verrokkia sitten siihen, että onko ne oikeasti yhden laulajan laulettavia vai pitäisikö siinä olla 3. Koska aina ei ole yksi pelkästään, joka laulaa koko sykliä, että kyllähän sitä laulaa niin. Erityisesti mä muistan, Anita Välkki sanoi, että hän lauloi kerran Siegfriedin Brynhilden ja sai riittää.
siis, en mä siis silloin mulle sanonut mitään. Hän aina puhuu vaan sitä Valkyrian Brünnhildestä. Sitten hän vaan sanoi, että hän ei halunnut laulaa sitä Siegfriedin Brünnhildeä sen enempää. Ja ilmeisesti näitä on muitakin. Minä siitä kyllä tykkäsin. Se on hurja. Se on tiivis, se on vähän niin kuin Turandot, paitsi vielä enemmän, 2 Turandottia, mutta se on niin kuin koko ajan täyttä tavaraa, ei yhtään turhaa nuottia eikä tahtia. No mites nyt sitten kansallisopera, onko mitään kutsua kansallisoperaan? No kansallisoperaa, kävin tosiaan tapaamassa tätä Tiina-Maija Koskelaa ja mullahan on jo se sopimus siihen erikoiseen Animal Farmiin. Kyselin niin Tiina-Maija Koskelalta, että mikä on nyt, koska mä oon niin tottunut siihen, että minulle aina soitettiin kansallisoperasta ja että mikä on nyt uuden johdon niin tapa, että tullaanko tänne ja kerjätäänkö rooleja vai pitääkö koelaulaa vai mikä. Ja hän sanoi, että no kunhan vaan pidät itsesi meidän mielessä. Että kyllä he koko ajan, että hän kuulemma pitää lähinnä nyt sitten, hänen tehtävänsä on pitää suomalaisten laulajien puolta. Että Thomas de Malle, mikä se hänen hirmu pitkä nimi? Joo, just. Niin, hänellä on paljon tietysti kontakteja ulkomaille ja ulkomaisiin laulajiin ja hän haluaa heitä tietysti tuoda Suomeen, mutta et hyvin mielelläni tekisin tossakin talossa töitä. Semmoisia rooleja, niin kuin mä haluaisin laulaa Elektran, sinne on tulossa Elektran, mutta Ricarda Merbeth laulaa sen. Ja se on jo mun mielestä siis Lillin ja Jaakko Kortekankaan miehittämä, että siihen ei ole asiaa. Niin, en tiedä. Kaikki on avoinna, mutta mä olen jotenkin, kun mä tiedän jotain, mitä mun elämässä on tulossa, niin mä tiedän, että se mennään sitä kohti ja sitten voi yhtäkkiä tulla aika kummallisiakin suunnanmuutoksia. Niihin on totuttu. Et tietysti se, että miksi, moni kysyy, että miksi sä rupeat tuommoista tohtorin työtä tekemään. Ajattelen se, että mä haluan jossain vaiheessa toimia pedagogina. En tiedä sitten miten, mutta se, että haluan, että mulla on siitä on tämmöinen näyttö sitten. Voisin olla vaikka opera-koulutuksen professori, ei mikä siinä. Voi tämmöisiä haaveita voi sanoa, niin sitä ei koskaan tiedä. Se on tämmöinen loppusijoituspaikka. Toivottavasti onnea näille hankkeille sitten tulevaisuudessa. Joo, ja pidetään yhteyttä sillä lailla, että jos teille jotakin tulee mieleen, mikä niin rikastuttaisi minun Brünnhilde-tutkimustani, niin antakaa kuulua. Uskon, että sillä on mitään vaikutusta tällaista sykliä, minustakin monesta meidän mielestä se pitäisi tulla. Niin, että jos me vaan aletaan kaikki pommittamaan vielä e-maileilla operaan, että me halutaan sieltä. Tuleeko sillä olisi mitään vaikutusta tai onko se vähän niin kuin turhaa, että me lähdetään kirjoittelemaan? No en mä näe, että se on turhaa. Kyllä se on, siis minä haluaisin sen ihan pelkästään niin kuin jo tämän tutkimuksenikin takia mä haluaisin sen laulaa, koska mulla on niin kuin ihan jo se, että se antaa jo ihan toisenlaisen aspektin sitten puhua siitä, kun ne on niin kuin laulettu samalla kertaa, että kun mä oon nyt laulanut ne niin kuin parin vuoden sisällä niin, ja tehnyt kaikkea muuta siellä väleissä. Mutta mikä se on, että niitä harjoitellaan kerralla, että mulle se olisi tosi tärkeää, että se tulisi. Ja mä olen myös ymmärtänyt sen, että myös Euroopassa on ihmetelty, että kun on tämmöinen hieno uusi ring, että miten on mahdollista, että ei tehdä sykliä, joka on kuitenkin niin kuin traditio tässä lajissa. Että ilman muuta laittakaa sille vaan viestiä mahdollisimman korkealle taholle. Siis meillä on tarkoitus kyllä kutsua hänetkin kulttuuriin. Hyvä, ette päästä sitä ulos täältä ennen kuin Joo. Sehän on loistoidea, kutsukaa ihmeessä. Hän on mukava mies. Mutta mitä sinä levymyynti nyt sitten? Niin, jos jotakin kiinnostaa, niin ei muuta kuin siitä, mitä me sovittaisiin hinnaksi, mitä levyt maksaa.